Hyvää iltaa. Mistä me saadaan vauhtia? Tosta. Wow. Noni. Hämärää, mutta eiköhän pala näy. Noni, mutta se oli tärkeintä. Pitkästä aikaa. Päivitellään videoblogia. Just on tulossa Meijeriltä Reiniltä poispäin ja oikein mukava nähdä siellä näitä viimeistelyjä tekeviä podareita siellä. Höpistä heidän kanssaan, kuulla heidän kuulemisiaan. Sillä itse fiksuna miehellä kuuntelen kaiken hyvin tarkkaan ja poimin elämääkin tärkeämpiä neuvoja omalle kohdalleni. Kyllä, aivan oikein. Kuulitte tai arvasitte oikein. Kun nyt tuolla kädellä ei pysty punnertaan, niin tässä on nyt vähän niin kuin kallistettu siihen suuntaan, että jokinen lähtee käymään lavalla. Sarjaa en tiedä vielä, eikä ole tarvettakaan tietää, sillä tässä vielä nyt vasta niin kuin alettu tekemään sitä sellaista siihen vaativaa kondista. Se, että mä nyt oon tietysti miljoona vuotta kaikkia muita kisailijoita myöhässä tässä hommassa. Moni aloittaa podauksen jo tosi nuorena ja moni kilpakumppaneista on veivannut rautaa podimielessä jo vuosia. Ja kuten kaikki tiedätte, niin meikäläisiä tähän tietysti puuttuu jalat. Ne on ihan pienet käkkänätikut, mutta projektin päätepiste on tosiaan noin 2 vuoden päässä, joten aikaa on. 2 vuodessa kerkee tehdä yhtä sun toista. Mukulan puolitoistakin. Homma on lähtenyt sinänsä käyntiin ihan hyvin. Eli jalkoja treenataan jo tässä pikkuhiljaa. Ja varmasti moni nyt on uteliaana, että mitä se alu tekee jaloille ja minkälaisilla romuilla ja vaikka mitä, mutta tosiaankin on todella untuvikko niiden jalkojen suhteen ja on lähtenyt polkeen niitä sisälle, niin kuin ajamaan pikkuhiljaa sisälle. Ja raudat ei tosiaankaan ole paita huimaavia. Ja myöskin se sellainen rasitekynnys on huomattavasti pienempi kuin jossain toisessa lihaksessa. Et en vaan kykene niin kuin rikkomaan niitä jalkoja vielä tässä vaiheessa niin kovaa, kun niitä tarvitsisi rikkoa. Mutta joka kerta tuntuu, että pystyy tekemään vähän enemmän, joten jotain kyllä tapahtuu. Ja treenistä sen verran, että nyt tosiaankin treeniä tulee paljon enemmän kuin silloin voimahommissa. Niin tällä hetkellä treenaan 3-jaukoisella reenillä. Ja treenaan sen 3-jaukoisen treenin 1 lepotauolla, eli noin 6 treeniä tulee viikossa. 2 kertaa kroppa läpi. Ja silloin jos tuntuu siltä, että nyt väsyttää, että ei jaksa, niin sitten pidän vaikka toisen tauon jossain vaiheessa siinä vaikka keskellä kiertoa, että se ei ole niin nokonuukaa tässä vaiheessa vielä. Pääasia on, että treenataan ja treenataan bodityylisesti, eli pumppia tulee paljon. Liikkeitä riippuu vähän. Hirveästi tulee vaihtelua nyt ainakin treeneissä, eli liikkeet muuttuu, settien pituus, painot, oikeastaan kaikki elää joka viikko. Ei ole kevyitä viikkoja ja raskaita viikkoja, vaan ihan melkein joka reeni saattaa olla ihan tyystin erilainen liikkeeltään ja kaikeltaan. Pääasia on se, että lihas tulee kipeäksi ja pulleaksi, kun sitä veivataan. Ja täytyy sanoa, että ihan mukavaa tämä nyt on ollut. Tässä on muutama viikko tätä nyt tehty, mutta en mä vielä ole tälleen niin kuin sille lukkoon lyönyt ideoitani tässä. Mutta kyllä tämä nyt kovasti näyttää siltä, että sinne lavan suuntaan olisi kiva käydä pyörähtämässä. Sen takia noita jalkoja tosiaan alettiin tekemään. Ruoan puolesta sen verran, että pyritään tietysti puhtaasti syömään.
Toki silloin tällöin vähän pullaakin menee tuolla alunkin tosi, mutta ei se nyt ole niin vaarallista mun mielestä. Jos se, että pääasiallisesti pyritään siihen, että mä syön noin 3500-3300 kaloria päivässä ja rasvaa noin 80-100 grammaa, hiilareita noin 250-300 grammaa ja proteiinia 450-500 grammaa päivässä. Mutta nyt täytyy myöntää, että nyt kun jalkojakin tässä reenataan, niin ei tunnu oikein sekään riittävältä määrältä, että pitäisi varmaan pystyä syömään enemmänkin. Mutta tuntuu, että pötsi ei oikein vedä. Eli tuossa just Markus Heinäsen kanssa juttelin pukkarissa meikäläisen kaloreista ja syömisestä, niin sehän piti meikäläistä ihan poikasena tämän syömisen suhteen ja hieman viisaita neuvoja sain häneltäkin, miten sitten nostaa niitä kaloreita ja näin poispäin. Tämän takia just on hyvä kyllä käydä vähän siellä sun täällä salilla ja jutella ihmisten kanssa ja poimia sieltä hyviä neuvoja, niin saattaa olla jossain vaiheessa ihan kultaakin arvokkaampia juttuja. Ja mitä siihen allun penkkaamiseen tulee, niin en ole niin kuin sanonut, että se on loppu kokonaan. Tällä hetkellä en pysty punnertaa, en ole edes kokeillut, mutta en edes halua kokeilla tällä hetkellä, koska mä tiedän, että olkapää on niin kipeä, että se ei vaan tykkää siitä. Mutta pikkuhiljaa sillä alkaa pystyä tekemään sellaisia liikkeitä, mitkä ei vähän aikaa sitten onnistunut. Ja tosiaan teille, ketkä ette ole meikäläisen blogia lukenut, niin meikäläisellä on revennyt supraspinatus takaosastaan. Koko takaosa siitä on niinku revennyt, mutta se on revennyt silleen, että se on revennyt siitä lihaksen ja jänteen muuttumiskohdasta. Siitä, mistä lihas muuttuu jänteeksi, niin se on niinku siitä revennyt. Et se ei ole niinku revennyt jänteenä lihaksesta irti, joten lääkärini mielestä se on leikkauskelvoton. Toki mulla on kontrollikäynti tuossa joulukuussa. Katsotaan, miten se on parantunut, se kuvataan uudestaan. Ja jos on vielä, en mä oikeastaan saanut selvää, että jos se vielä on ihan paskana, niin kuin mitä se on nyt, niin leikataanko se sitten anyway. Mutta just my luck. Ei edes pystytä leikkaa korjaamaan sitä paskaa vittu, mitä mä onnistuin tuolla Euroopan mestaruuskisossa itselleni tekemään. Mut tosiaan, kun se alkaa tuntua siltä, että sillä voi punnertaa, niin varmasti vähän pikkuhiljaa ruven kokeilemaan sitä. Otan sen mukaan treeniin ja en kisamielessä lähde heti tekemään sitä ollenkaan, mutta se on vaan sellainen liike ja sellainen laji, että mikä on osittain minä. Eli se on niin kuin niin lähellä sydäntä se koko homma. Vaikka se on ihan viha rakkaussuhde kyllä siihenkin lajiin. Eli silloin kun mua sattuu ja pitäisi tehdä asioita eikä onnistu, niin silloin mä vihaan sitä. Mutta silloin kun asiat luonnistuu ja asiat menee hienosti eteenpäin, niin silloin mä rakastan sitä. Niin se on vähän tällainen viha rakkaussuhde, mutta ilman sitäkään en tiedä. Pystyn elää, oon näinkin kauan elänyt, mutta en tiedä haluanko elää. Et jos vaan pystyn vaan penkkaamaan, niin varmasti tulen jotenkin penkkaamaan. Kisamielessä sitten tosiaankin, niin aika näyttää. Noin 3 kuukautta tosiaan on loukkaantumisesta mennyt ja nyt vasta alkaa tuntua siltä, että sitähän voisi vaikka vähän punnerellakin. Näin kauan kesti, että mulla tuli yhtään ikävä koko hommaa. Joten tosi sanoen tauko teki erittäin hyvää. Se, millä tavalla se tauko tuli, niin se nyt on sitten toinen asia se. Näitä nyt sitten videobloggailuja ja ehkä jotain treenivideoakin tässä nyt saadaan jossain vaiheessa aikaiseksi. Meikä se edelleen puuttuu toi kuva ja kun treenailen yksin, niin en oikein saa sitä niinku järjestetyksi silleen fiksulla tavalla. Jos mä laitan kameran johonkin ja heilun siinä ja höpötän teille, niin ihmiset katsoo mua salilla kummissa, että
mitä se oikein tekee. Laittakaa ihmiset kysymyksiä, höpötyksiä kaikkia aiheesta ja aiheen vierestä. Jokinen on takaisin tullut pieneltä tauoltaan ja ei tässä. Syksy on loppupuolella ja talvi on tulossa ja kylmä ja kohta tulee räntää ja vittu sohjoa ja vaikka mitä skeidaa tuolta taivaalta ja kylmä tulee ennen kaikkea. Muistakaa ihmiset halailla toisiaan kovasti ja ajatakaa positiivisia ajatuksia ja pussalkaa toisianne. Eihän tässä tämän kummempaa. Mitäs vielä? Nyt kun tuon Heinäsen nähnyt tuossa nyt pari kertaa tuossa salilla, niin täytyy sanoa, että erittäin mukava kaveri. Vaikka noin lihaisa ukko ja oikein niin kuin paksu ja varmasti menestystä tulossa tolle ukolle vaikka kuinka ja paljon, niin ei yhtään silleen niin kuin itsensä täynnä oleva ihminen. Ihan niin kuin jalat maassa ja en mä tiedä, mukavan oloinen heppu. Varmasti tulemme törmäämään toisenkin kerran tuolla salilla ja vaikka se sylytetty, se onkin tyhmä jossain vaiheessa, kun se dietti nyt on ensin ohi. Sekin kuulemma aika voimakas kaveri kuitenkin ja tekee mielellään silloin täällä isoillakin romuilla treenejä. Niin. Tää on ihan jees. Hei, tässä on taas nyt sellainen 12 minuuttia höpötelty puuta heinää. Te, ketkä, jotka jaksoitte kuunnella, oikein kiva. Te, ketkä lopetitte jo, niin en mä moiti teitä. En mäkään välttämättä jaksaisi 12 minuuttia ollut höpinöitä kuunnella. Mutta ehkä lopetamme siihen, millä aloitimme. Eli siinä se noin 50 senttinen pala. Kun olisi sama mitta pöksyissä, niin olisi paljon isompi hymy. Goodbye!